Tervetuloa Tuomaksen musanurkkaan. Tällä videolla opitaan lisää biisin sanoittamisesta. Kitaran kielet, hanurin palkeet, basso ja piano, kalimpan alkeet. Tuomaksen musanurkka. Mä pidin pari vuotta sitten syksyllä valinnaiskurssin laulun tekemisestä. Ja siellä kurssilla, kun oli syksy, niin mä annan sitten tehtäväksi, että tehdään biisi syksystä. Ja koska mä annan oppilaille se tehtävä, niin mä ajattelin, että kyllä mun nyt itsekin pitää tehdä. Ja tein sitten tämmöisen biisin, jonka nimi on Syksy. Ja tällä videolla käydään vähän läpi sen biisin sanotusta. Ja katsotaan vähän, että mitä runon tehokeinoja siellä laulutekstissä on käytetty. Ja ensin kuunnellaanpa se biisi. Syksy on kahinaa kenkien alla, litinää lätinää lammikkojen. Syksy on pimeys ja aamuinen halla, tai kirkuvan kirkas ja aurinkoinen. Syksy on sieniä sammalten päällä, lehtiä tien varret keltaisenaan. Syksy on saapunut värejään täällä, hetkeksi istahdan ihailemaan. Syksy on tanssia tuulten, sateelta tuoksuva maa. Syksy on tunteiden suurten sinfoniaa. Syksykin kyyn lailla vaipuu, talveksi lepäilemään. Syksy on herännyt kaipuu kauas kesään. Syksy on viilenneet pimeät illat, sadeyön sumussa hohtava kuu. Syksy on puolukat mehukkaat hillat, talveksi lehtensä riisuneet puut. Syksy on tanssia tuulten, sateelta tuoksuva maa. Syksy on tunteiden suurten sinfoniaa. Syksykin kyyn lailla vaipuu, talveksi lepäilemään. Syksy on herännyt kaipuu kauas kesään. Syksy on haikeutta rauhallisuutta, katossa hiljainen ropina vain. Syksy on lähtöä lohduttomuutta, joutsenet lentävät pois rinnakkain. Syksy on tanssia tuulten, sateelta tuoksuva maa. Syksy on tunteiden suurten sinfoniaa. Syksykin kyyn lailla vaipuu, talveksi lepäilemään. Syksy on herännyt kaipuu kauas kesään. Tämänkin biisin teon mä aloitin keräämällä listaan asioita, että mitä syksyllä tapahtuu, mitä kaikkea syksyyn liittyy. Ja niitähän löytyy luonnosta paljon. Linnut muuttaa pois, lehdet putoaa, marjat kypsyy. Ja biisin kirjoittamista auttoi, että oli syksy, niin mä pystyin vaan katselemaan ympärilleni ja sain siitä aineksia biisiin. Aamulla oli vähän liian kylmä ja pimeetä ja sitten päivällä paistoi aurinko ja oli kuuma. Ja yöllä mä näin sitten, kun taivas oli sumussa ja täysi kuuloisti sieltä sumun läpi. Ja jos haluaisi tehdä vähän erilaisen sanotuksen, niin syksyhän liittyy myöskin tietysti muuta, että vaikka se, että koulut alkaa ja työt alkaa kesäloman jälkeen. Mutta mä nyt päätin pitäytyä tässä aiheessa. No ensimmäinen tämmöinen vinkki on se, että käytä kaikkia aistejasi. Eli monesti tulee kirjoitettua vaan siitä, että mitä siinä näkyy siinä tilanteessa. Mutta tulee aika paljon mielenkiintoisempi teksti, jos siellä myöskin välillä kuuluu jotain tai tuntuu jotain. Ja jos haluaa hyväksi biisin kirjoittajaksi, niin kannattaa koko ajan vähän havainnoida ympäristöä, että missä liikkuu. Ja miettiä, että miten siitä voisi tehdä laulu ja mistä saisi semmoisen niin kuin hyvän lauseen johonkin biisiin. Vaikka, että jos sade rupisee kattoon, niin kirjoittaa se ylös johonkin itselleen muistiin. Ja joskus voi olla ihan hyvä vähän tutustua siihen aiheeseen, että jos on syksybiisi, mitä teet, niin laitapa kumisapat jalkaan ja meet haravoimaan tai hyppimään lätäköihin, niin
sieltä varmasti sitten tarttuu mukaan jotakin semmoisia muistoja ja mielikuvia, mitä sitten voi sinne lauluun laittaa. Me oltiin puhuttu sillä valinnaiskurssilla näistä aistien käyttämisestä ja sen takia mä halusin nyt niitä laittaa tähän lauluun erityisen paljon. Eli se oli vähän niin kuin se mun lähtökohta. Ja sitten mä listasin ensin kuuloaisti otsikon alle, että mitä siellä syksyllä voisi kuulua. Sitten mä mietin, että mitäs näköaisti, mites makuaisti saatas tähän. Keksin, että omenat ja mustikat ja marjat ja kaikki oikeastaan semmoinen kypsyy aina syksyllä. No sitten hajuaisti oli vähän hankalampi, mutta onneksi oli syksy, niin mä yhtenä iltana sitten huomasin, että siinä pihalla vähän haisi erilaiselta, kun oli just satanut. Niin mä sitten laitoin senkin siihen lauluun. Ja sitten siellä biisissä mainitaan, että illat on vähän viileitä, niin se on sitten taas tuntoaisti. Runomitta on semmoinen säkeistöstä toiseen toistuva kaava, joka kertoo aina tavujen määrän jokaisella rivillä, eli jokaisessa säkeessä. Ja myös riimit on yleensä samassa kohtaa sitä säkeistöä. Eli sitten kun tekee toisia säkeistöjä ja kolmansia, niin olisi hyvä, että ne riimit ja tavut, määrät olisi kutakuinkin samanlaisia, niin sitten se on helppo kuulijan siitä kuunnella ja ymmärtää ja ottaa vastaan. Tässä esimerkkibiisissä säkeistön tavumäärät on koko ajan 11, 10, 11 ja sitten kertosäkeissä 8, 7, 8, 4. Ja monesti onkin näin, että säkeistöllä on oma rytminsä ja kertosäkeillä on vähän erilainen oma rytminsä. Koska jos ne on molemmat ihan samaa rytmiä, eli siellä yhtä monta tavua säkeistössä ja yhtä monta tavua kertsissä aina toistuu koko ajan, niin siitä tulee helposti vähän tylsä. No loppusointu on jokaisen biisin kirjoittajan tärkeimpiä työkaluja. Tässä laulussa säkeet on muotoa ABAB, eli vuorotellen siellä on aina se rimmaava viimeinen sana. Mutta muitakin vaihtoehtoja on, esimerkiksi voisi olla AABB, eli aina tulisi kaksi rimmaavaa riviä peräkkäin ja sitten taas kaksi uutta rimmaavaa riviä. No loppusoinnun lisäksi on myöskin alkusointu, ja se on suomen kielelle tosi tyypillistä, eli varsinkin jos Kalevalaa lukee, niin siellä koko ajan alkusointua viljellään, loppusointua ei niinkään. Ja yksinkertaisimmillaan se tarkoittaa sitä, että sanat alkaa samalla kirjaimella. Eli täällä on vaikka toi kaipuu kauas kesään. Mutta sitten vielä tehokkaampi sitä alkusointua tulee, jos siellä on useampi kirjain samoja, niin kuin tuolla on vaikka toi kirkuvan kirkas. No sitten sisäsointu on semmoinen yksittäisen säkeen sisällä oleva riimi. Eli se ei ole ihan loppuriimi, vaan se on siellä jossain lauseen keskellä vähän vaan tuomassa semmoista mukavaa säväystä sinne. Ja tässä biisissä esimerkki olisi varmaan toi litinää lätinää kohta. Eli ne vähän niin kuin rimmaa keskenään, mutta ne ei rimmaa kuitenkaan sillä lailla, että ne olisi loppusointuja. Synonyymit on myöskin tosi tärkeitä työkaluja laulun tekijälle. Eli nehän on semmoisia samaa tarkoittavia sanoja. Ja aina kun mä oon kirjoittanut laulun kertaalleen valmiiksi, niin mä mietin vielä, käyn sen tekstin läpi, että olisiko siellä joku kohta, mikä olisikin parempi, jos siihen vaihtaisi jonkun synonyymin tilalle. Että jos siellä on vaikka lause, että minä kävelin kotiin, niin sitten voi miettiä, että minkälaisia mielikuvia tulisi, jos olisi, että minä astelin kotiin tai minä löntystin kotiin, niin se muuttuu aika paljon se laulun teksti siinä kohtaa. Ja joskus se verbi voi vaihtaa ihan kokonaan toiseen, että vaikka minä tanssahtelin kotiin, niin sitten tulee heti semmoinen iloisempi kulkeminen silloin. Ja se, mitä mä yleensä yritän niillä synonyymeillä, on se, että mä saisin hyviä alkusointuja sinne laulun sekaan. Ja sekin on vähän semmoinen tyylivalinta tietysti, mutta mä oon todennut, että ne alkusoinut kuulostaa kivoilta yleensä aina. Esimerkiksi toi ensimmäinen säe tästä laulusta oli vielä tämän videon kuvaamiseen asti, että syksy on kahinaa jalkojen alla. Mutta sitten mä kävin sen koko tekstin vielä läpi, kun mä tätä alkusointuhommaa kirjoittelin ja lisäsin siihen, että syksy on kahinaa kenkien alla. Niin se sitten vähän rimmaa ehkä paremmin. Vertaus tarkoittaa runoudessa sitä, että kaksi asiaa yhdistetään toisiinsa kuin sanalla. Esimerkiksi monelle tutun laulun sanat, minun ystäväni on kuin villasukka, joka talvella lämmittää, on helppo sen kuin sanan avulla tunnistaa vertaukseksi. Siinä varmaan harvempi ajattelee, että se nyt oikeasti on villasukan kanssa ystävä. Ja tässä biisissä vertausta on toi syksykin kyyn lailla vaipuu. Eli vertauksen voi myöskin tehdä tuolla lailla sanalla.
No sitten sen saman asian voisi sanoa myöskin käyttäen metaforaa. Ja metafora on vähän semmoinen voimakkaampi tapa sanoa sama asia. Eli silloin voitaisiin sanoa, ystäväni on villasukka. Ja se antaa kuulijalle enemmän sitten mahdollisuuksia miettiä, että mitäköhän toi nyt mahtoi tarkoittaa. Ja tässä biisissähän metafora on tuolla säkeistössä joka paikassa, eli aina syksy on jotakin. Yksi tekstin tehokeinoja on toisto. Yksi tekstin tehokeinoja on toisto. Toistoa on tässä laulussa syksy-sana, joka toistuu läpi koko kappaleen aina samoissa kohdissa. Mutta toistoa on myöskin se, jos peräkkäin sanotaan kaksi hyvin samantavasta asiaa, kuten tuossa on toi, että syksy on puolukat, mehukkaat hillat. Eli toi puolukat ja mehukkaat hillat, niin se on vähän niin kuin toistoa. Siinä olisi voinut yksikin marja vaan olla, mutta tuolla tavalla siitä tuli vähän vielä monipuolisempi. Yksi tapa rakentaa toistoa on vastakohdat. Tässä laulussa on vastakohtia useammassakin kohdassa. Esimerkiksi tuossa ensimmäisessä säkeistössä syksy on pimeys ja aamuinen halla, tai kirkuvan kirkas ja aurinkoinen. Ja myöskin kertosäkeissä lepäily ja herääminen on vastakohtia, kuten myös talvi ja kesä. No sit voi olla joskus sellaista tahatonta toistoa, ja se ei näytä yleensä kauhean hyvältä, eli siitä tulee vähän semmoinen kuva, että kirjoittaja ei nyt oikein ole osannut asiansa tai sitten ei ole jaksanut miettiä ihan tarpeeksi. Personointi tarkoittaa sitä, että elottomalle asialle annetaan inhimillisiä piirteitä. Eli esimerkiksi tässä tekstissä puut riisuvat lehtensä ja syksy saapuu. Symbolit on semmoisia kulttuurin sisälle syntyneitä vertauskuvia. Eli esimerkiksi täällä meillä Suomessa musta väri yhdistetään usein suruun ja kuolemaan, mutta sitten taas Japanissa valkoinen väri on semmoinen surun väri. Ja samalla tavalla eläimistä monesti esimerkiksi ketut yhdistetään laulussa ja tarinoissa usein oveluuteen ja leijonat rohkeuteen ja niin edelleen. Tämmöisiä yhdistelmiä on paljon meillä niin kuin pääkopassa jo valmiina. Ja monissa laulussa syksy on semmoinen lähtemisen ja jäähyväisten ja lohduttomuuden symboli. Ja sitä samaa asiaa symboloi tuolla viimeisessä kestossa myös hiljainen ropina katossa ja joutsenien lähtö pois. Eli sitä kesän päättymisestä ja seuraavan kesän odotuksestahan tämä laulu koko ajan kertoo. No sitten on olemassa semmoinen kuin synestesia. Ja se tarkoittaa nyt, jos runoja analysoi tai laulun tekstejä, että kaksi eri aistin asiaa on yhdistetty jotenkin. Eli vaikka tässä laulussa on toi kirkuvan kirkas, niin se nyt luo mielikuvan sellaista tosi kirkkaasta, vaikka se varsinaisesti kirjaimellisesti tulkittuna ei nyt ehkä tarkoita oikein mitään. No nyt nämä asiat mielessäsi, niin teepä harjoituksen vuoksi laulu vaikka keväästä tai kesästä. Eli listaat kevääseen liittyviä sanoja, vaikka että lumet sulaa ja räystäistä tippuu vettä ja ruoho puskee pintaa ja niin edespäin. Ja ihan hyvin voit myöskin sellaisia ajankohtaisia aiheita vaikka tältä keväältä laittaa siihen lauluun, mitä ei välttämättä muina keväinä tapahdu. Ja sitten kun sulla on jonkunnäköinen lista nyt niistä kevääseen liittyvistä sanoista, niin keksipä niille riimejä ja sitten alat hahmotella niitä lauseiksi. Ja kun sulla on muutama lause, niin mietipä, että millä sä aloittaisit biisin. Ja sitten alat yhdistää niitä lauseita sillä lailla, että sulla tulee lopulta säkeistö ja sitten kertsi. Sillähän ei ole väliä, että kummasta tavalla aloittaa, että aloitat siitä, mistä alkaa sanotuksia tulla ja sitten mietit jälkeenpäin, että kuulostaako se nyt enemmän kertsiltä vai säkeistöltä. No sitten kun sä oot tehnyt ensimmäisen säkeistön ja oot siihen tyytyväinen, niin katoppa vähän, että missä siellä on ne riimit ja kuinka monta tavua siellä on ja niin edespäin. Ja sitten kun sä teet seuraavia säkeistöjä, niin yritä saada kutakuinkin samanlainen sitten siitä seuraavastakin. Mutta muista kuitenkin, että sä oot tämän biisin tekijä, niin kyllä sä voit myöskin rikkoa sitä runomittaa, jos tarvii. Eli jos sulla on joku hyvä asia, minkä haluaisit sanoa, mutta se menee vähän liian pitkäksi ja et keksi siihen mitään muuta keinoa, niin sitten vähän muokkaat vaikka sitä melodiaa siinä kohtaa. Ja kunhan se pysyy laulettavana, niin se on ihan hyvä. Se kannattaa kuitenkin muistaa, että jos ne koko ajan vaihtelee tavujen pituudet ja melodiaa joutuu koskemaan, että se ei ihan pysy samana, niin se on kyllä kuulijalle sitten tosi vaikea pysyä mukana, että mitä tässä tapahtuu. Että se vaatii aika monta kuuntelua ennen kuin sitten siihen pääsee kärryille paremmin. Siksi tosi monet hittibiisit noudattaakin tämmöistä AABB tai sitten tämä ABAB-rakenne, eli
kuulija voi luottaa siihen, että siellä aina tulee se riimi lopussa, joka sitten rimmaa jonkun toisen sanan kanssa. Mutta sitten on semmoisiakin biisejä, vaikka Ville ja Lupineja, niin siellä ei ole riimin riimiä koko laulussa ja hyvin toimii. Eli aika tapauskohtaista, mutta nämä, mitä mä tässä kävin nyt läpi, niin on semmoisia perussääntöjä, mitä sitten voi käyttää tai olla käyttämättä. Eli ei muuta kuin kevätbiisin tekoon. Nähdään seuraavassa jaksossa.